voisi päällä seisonta sille, että käydetään jalkapalloa siinä mukana. Eli pallo olisi tarkoitus pysyä tuon reisien välissä tämän suorituksen aikana ja lähtää kokeilemaan. Eli laitetaan pallo sinne reisien väliin. Puristetaan sille, että se pysyisi siellä. Ja sit haetaan se päällä seisonta-asento. Ja hetki, pyritään pysymään siellä. Ja laskeudut alas. Ei nouse. Sillä lailla. Eikä nouse kyllä ilman palloakaan. Ja tää pallo oli tosiaan vaan niinku ekstra haaste siihen. Eli voi käyttää mitä muuta tahansa tai sitten jopa ilman tuota apuvälineitä. Liikkuvuushaaste. Käytetään apuna tällaista harjanvartta tai mitä vaan keppiä. Ja liike lähtee siitä, että meillä on sormet osoittaa eteenpäin, keppi täällä selän takana ja tavoitteena pyöräyttää se keppi sinne etupuolelle. Niin kapealla otteella kun pystytte, se helpottaa teidän jatko etenemistä. Ja lähdetään tuomaan jalkaa sinne sisälle. Tuodaan keppi sinne eteen ja täältä se tuli. Vitsi. Kato lähtee. Tässä eroaa tosiaan nämä palloilulajit ja ei-palloilulajit. Ihme. Ei tästä tule lasta eikä sanonko mitään. Tuli tänne. Ja jalka. Täällä. Suunnilleen. Korishaasteen vuoro. Kolmella pallolla pitäisi saada sitten jonglaarettua. Pidettyä kaikki kolme palloa koko ajan mukana, niin lähdetään kokeilemaan. Ei tarvitse olla välttämättä koripalloa, kelpaa pallo kuin pallo. Voi mennä vaikka appelsiinille tai vessapaperirullilla, niin kuin täällä sanottiin. Ja tosiaan, no mennään kahdella kierroksella. Kaksi kierrosta pitää saada. Mä kokeilen vielä. Eiköhän siinä ollut. Mun haaste on tämmönen tasapaino ja sitten vähän myös uskallushaaste ehkä. Eli yritetään löytää itsemme tuolta maan pinnan läheltä, mutta käsien päältä tasapainoilemasta. Tässä on kaksi versioa, niin helpompi versio on se, että tullaan tänne niin kuin punnerusasennon alkuun ja sieltä yritetään irrottaa varpaat ilmaan. Eli mä oon siellä jaloilla, puristan käsiä ja sieltä ilmaan. Ja toinen versio on sit vähän haastavampi. Mä kokeillaan myös tänne sivulle. Siin pysyy, mutta kai sitä testi. Täällä. Tasapainoilla. Ja sit voi vaikka vielä avata jalat sieltä. No ei tuu kuulolla. Ei riitä liikkuvuus.